Raffi pääsit videoon. Ja näin he kuolevat. Ja näin minäkin kuolen. Sua kutsuu jotkut. Ketkä? Siis, ketkä? No, jos katsot chattiin, niin siellä joku. No, mitä asiaa? En mä tiedä, jos on hankartella. Raffi kutsu sua. Joo, mä pistin sille jo 2 kysymysmerkkiä. Kato taas. Hangaareiden katolla. Kuka? Sinä vai Minä. hän? Minä. Ei sitten, noin. Pitää saada viskaan. Muuten. Yksi juttu. Hankki kanava, me tilaa vaan mun kanava. Raffi on mun edessäni. No Juuri näin. Raffi kuolee minulle. Sit saa 19 lanssia ja nyt me kannatan. Pelikysely asioita. Mikäs toi paikka? Jee, toi on hieno paikka. Kohta, missä tuo? Tässä on joku hieno silta. Ai kun se onkin laituri. Tässä tuolla pitäisi olla hangaarit. Korkealla. Mennään yli pilvi. Jatkuu. Jossain täällä on hangaarit, mä tiedän, koska tässä on toi sininen hökkeli ja tossa on jossain tehdas kohta. Sanokaa siis, jos katsoo tästä videota. Joo, mulla on vähän pukoa. Mä jahkaamaan mun... Ei, Pasilla. Kyllä. Asiaa. Mutta veli taas kysyi, mitä otan. Heittäkaa sitä. Ja kohta minä lopetan tämän videon tekemisen tietenkin. Elikkä hyvästi. Nyt.